Näytän teille seuraavaksi, kuinka päivität omia tietojasi ja uusit lainojasi osoitteessa kokoelmat.pkky.fi. Eli tällä sivustolla nyt ollaan. Täällä vasemmassa yläreunassa on tämmöinen kohta kuin omat tiedot. Painamme siitä. Ja tänne pääset kirjautumaan niillä omilla tunnuksillasi, joille pääset muuallakin Pohjois-Karjalan koulutuskuntayhtymän verkossa kirjautumaan. Minä kirjaudun totta kai omalla nimelläni ja omalla salasanallani. Ja tämän jälkeen aukeaa sitten tämän näköinen sivusto, jossa näkyy teidän tiedot, tässä tapauksessa minun tiedot. Ja jos haluat muuttaa näitä tietoja, niin sehän onnistuu sitten painamalla tästä muokkaa asiakastietoja. Ja jos vaikka puhelin vaihtuu tai sähköpostiosoite vaihtuu tai osoite vaihtuu, niin osataan sitten kirjastossa olla oikean ihmisen ja oikean yhteystietoon yhteydessä, niin tänne sitten vaihdat sen vaikka sen puhelinnumeron. Ja sen jälkeen tallennat tiedot ja tästä pääsemme takaisin sitten täältä valitsemalla, että asiakastietoihin. Ja jos haluat uusia lainoja, niin se onnistuu sillä tavalla, että täällä alempana näkyy nämä kirjat, joita sinulla on lainassa. Minulla ei ole kuin yksi kirja lainassa, niin tässä ei nyt näy semmoista kohtaa tai semmoista painiketta kuin uusi laina. Tässä semmoinen kuitenkin löytyy. Sitten kun olet täällä tarvittavat tiedot tehnyt, niin sekä ylhäältä että alhaalta täältä löytyy tämmöinen painike kuin sulje tiedot. Sulje tiedot kuin sulje istunto. Painamme siitä. Ja että osaisimme toimia kaikkein tietoturvallisimmin tässäkin ympäristössä, niin kuten tässä kerrotaankin, niin istunto on suljettu ja kannattaa sitten tyhjentää selaimen sivuhistoria. Esimerkiksi mulla on käytössä tämmöinen Firefox selain, niin täältä ylävalikosta klikkaamme sivuhistoria ja täältä löytyy tämmöinen kohta kuin poista historiatietoja. Täälläkin on valittavana monenlaisia asioita. Jos poistat kaikki, niin myös Facebookit ja tämmöiset sulkeutuu. Ja itse asiassa kaikki sulkeutuu, mutta myös kaikki tiedot poistuu sieltä. Se on välillä hyvä tehdä myös kotona. Ei tarkoita sitä, että olisi pakko tehdä, mutta hyvä se kuitenkin on tehdä. Poistamme tiedot, joten nyt kun painamme tästä aineistohakua ja omat tietoja, niin tämä taas kysyy sitten uudestaan salasanaa. Ja tämmöisiä hienoja juttuja, tänne ilmaantuu. Onnea matkaa vaan kaikille.